tällä painettiin ennen näitä niin sanottuja lyijykirjaimia. Tehtiin kaikki painotyöt tehtiin tällaisilla koneilla. Joko ne oli ihan alun alkaen sellaisia käsikäyttöisiä, käsialistettavia ja sitten 20-luvulla vielä niin paljon, voisi sanoa näin, että kaikki oli käsialistettavia. Jopa sanomalehdet painettiin sellaisilla käsinalistettavilla. Mutta niissä ei nyt sivuja ollutkaan niin kuin Hesarissa, vaan niissä saattaa olla vain 4 sivua, jopa 2 sivua, riippuen lehdestä. Sitten tuli tällaiset niin kuin sähkömoottorilla käyvät niin sanotut automaattiset koneet. Kumminkin niin kuin kirjapainotaito, jos ajatellaan sitä, niin miten se on tullut tänne Suomeen, niin se on Saksa, Tanska, Ruotsi ja Suomi. Se on tullut Ruotsin kautta tänne meille. Ja se on tapahtunut milloin? Toi on Frenkelin kirjapaino, onko se 700 vuotta vanhaa? Tämä kaunistuma, imukuppien kaunistuma. Onko niin, että ei kukaan enää halua sitten oppia näitä taitoja? Joo, voi sanoa näin. Kyllä jo. Digitaalisuus on tehnyt sen, että kaikki puhuu siitä. Ehkä on vielä sellaisia seikkailijaluonteita. Onhan aina olemassa ihmisiä, jotka pitää tällaista vanhasta kulttuurista. Esimerkiksi maalaustaidehan on sitä, edustaa sitä. Öljyvärimaalaus aina, varsinkin. Edustaa vanhaa ja niitä maalareita vielä on. Ennen oli latojalle annettiin reviteeri, josta se katsoi sitten, että mitä hänen täytyy latoa. Ja kirjat syntyi tälläin näin. Irtokirjaimista, kastista, latoja vaikka silmät ummessa otti kirjaimen ja laittoi sen latomohakaan. Ja latomohaka oli tällainen näin. Johon hän laittoi sitten ensimmäiseksi tällaisen aloitusloiton, mihin helpolla sitten sanoi, että tästä tällainen näin vaan. Kun laitetaan niin kuin sen tukipiste siihen. Ja täältä hän sitten blokkasi tällaisen nomparelin 6 pisteen kirjaimen, joka on aika pientä jo. Ja pikkuhiljaa hän sai ladelman aikaan siitä. Isoja kirjoja, tuhansia sivuja tehtiin ja tehtiin tällä systeemillä. Ja mä muistan silloin, kun mä olin Svenska Dagbladetissa, oliko se nyt 76 vuonna, niin Mao kuoleman aikoihin, kun Mao kuoli, niin ne oli jo monta kuukautta aikaisemmin oli sivut valmiina hänen elämästään. Sitten vaan kun se tapahtui, niin seuraavan päivän lehdessä oli monta sivua käsitellä, mikä tuntui ihmeelliseltä, että miten ne saa niin nopeita tehtyä ne kaikki tiedot. Ne oli valmiina jo ennakkoon, kun reporterit ilmoitti, että missä kunnossa se on. Jos mä olen ihan rehellinen, niin ei mulla ikinä näin hyvin ollut elämässä niin kuin nyt, nyt tässä. Enkä mä paljon valehtele. En mä vaihtaisi. Mun mielestä nyt on kaikkein paras. Mitä on niin hyvä? Kaikki. Mä oon kokenut sen jonkun ja nyt mä huomaan, että miten tärkeää on ollut. Se ei ollut se aika niin tärkeää, että syntyi sellainen rauhallisuus. On tullut rauhallisemmaksi ja tietää, mitä, niin kuin, mikä on niin kuin, että tarkoitus tässä elämässä. Katoinen. On joo, sellainen itsen kasvattaminen itsensä. Pikkasen välillä pitää ruoskia ja välillä pitää niin kuin, tehdä syntiä. Ja syödä McDonaldsissa. Joku on ryppinyt sulle, masentanut sua, hakannut sun jonnekin hirrenrakoon. Sit sä tuut kotiin ja saat oikein
päästä paineita. Paras kritiikki, mutta jos puhutaan siitä, että mitä niin kuin voi saada, kun rakentaa viulun, niin on mun mielestä se, että voi sanoa vähän groteskia, mutta... Jota, ei usko, että sä oot rakentanut noin hyvää viulun. Tai että sä, ei usko, että sä olisit rakentanut tämän. Sitten mä oon monta kertaa itsekin ruvennut miettiä, että onkohan mä rakentanut näitä ollenkaan, että kun ne soi niin pirun hyvin. Ja sitä rupeaa itsekin ajattelemaan, että onkohan ne mun tekemiä. Kaikki on yhtä vaativia alueita. Kaikki vaikuttaa kaikkeen tässä näin. Kaikki on niinku synkronissa toinen toisiinsa. Kansi, pohja. Itse tavallaan täytyy niinku olla isosta pientä lapsenomaista naiviutta kanssa ja miettiä sitä, että miten tätä tanssipari saadaan tanssimaan kaikkien parhaiten. Itse asiassa tämähän on tanssipari. Sitten täytyy saada yhdessä tanssimaan. Värähtely, kanne ja pohjan värähtely. Ne joustaa aina kun tulee ääni, toinen joustaa. Se on niinku argentinalainen tango, voisi sanoa näin, kun nainen, mikä ne pitää saada muoto tähän. Sen jälkeen, kun on muoto saatu, voidaan ruveta jatkaa sisäpuolelta ja tehdä vastamuoto, normia käyttää, niitä mittoja käyttää, mitä nyt tälle puulle tulee, kun se on valmis. Värähtelyt, millä taajuudelle me viritetään tämä puu sitten. Se on jokaisen rakentajan oma asia. Joku toinen rakentaja ei rakenna tähän sitä, olisi rakentanut tätä viulua samalla tavalla soivaksi. Se olisi voinut tehdä ehkä paremmaksi sen tai huonommaksi. Tai tilannut kokonaan sen. Mä oon mennyt niin kuin takaperin puuhun tavallaan, tai voisi sanoa niin kuin ehkä etuperin. Mä oon enemmän painottanut siihen ääneen. Ensin mennyt niin kuin ääneen, vaikka varmaan ehkä monet tekee sen, että ensin ääneen totta kai. Mut monet kyllä tekee sillä tavalla, että ne niin kuin vaan arvostaa sitä, että se täytyy niin kuin se rakentaminen on A ja O. Ja sitten vasta ääni. Ensin rakennetaan, sitten ääni. Mun mielestä jotenkin se pitäisi olla päinvastoin. Ensin ääni ja sitten rakennus. Lopullisen hiontaa mä oon käyttänyt sitä aina. En mä usko, että se mitään ääntä antaa siihen sen kummemmin. Mä ajattelin, että kun pitää perinteisesti viulu rakentaa ja sitä rakennetaan vielä perinteisesti tällainen käsityönä, niin miksei kokeile sitä, mitä niin kuin Stradivari ja Guarneri on tehnyt. Ei siihen aikaan ole ollut mitään hiekkapapereita, nykyisiä synteettisesti hiekkapapereita, mitä tehdään. Vaan no, se on ollut hainahkaa, millä ne on hionut. Mistä sä saat? Siis Atlantissa on niitä haikaloja, pitää käydä kalastamassa. Siellä ne on pikkukalat, isosilmäiset, kauniin näköiset. Kaunis kuulostaa.
Katsotaan tota noin. Katsotaan musiikkia näille. Se on tota... ruokaa. Tää on tota... parasta ruokakasvua, kasvualustaa näille viululle, kun näitä rakennetaan, niin sä annat jo nyt niille niinku vähän niinku vauhtia. Muutenhan ne joutuu niinku kylmään maailmaan, jos ne saa jo tässä vaiheessa tota, ammentaa tota, sävelen suloutta. Miten sä annat siellä viululle, kun sä rakennat? Siellä annetaan musiikkia ja välillä pussataan niitä ja silitetään ja ihaillaan ja taputetaan. Kaikki, siihen liittyy kaikkeen.